Joo, nyt kuvataan pitkästä aikaa YouTubea. Ja me mennään hintaa. Tänään on Vertices. Ja ei oo tullut pitkään aikaa mitään videoa, kun ei ollut yhtään aikaa kuvata. Ois pitänyt tulla jo aikaa sitten, mutta nyt vasta tulee ensimmäinen video vähän aikaa. Tuolla on kartti. Janttu sanoo jotakin. Joo, nyt alkoi YouTubea jatkumaan. Tämmönen lähtee ja Luukas on tullut parkille. Tai no me tultiin, se oli jo täällä. Okei, nyt sama klippi. Okei, vuosikerta niin hyvä. Semmoset 4/5. Yksi baartwisti. Tää äijä, jos sais tuplavippiä maassa. No niin, vedä. Melkein, se saa melkein baartwisti. Kyllä mä saan. Mä en saa. No niin, kohta aloitetaan ottaa chillereitä. No nyt aloitetaan. Tämän klipin jälkeen tulee ensimmäinen chilleri ja me mennään nyt ajan aluksi vaikka, en mä tiedä, minipuuliin. Joo, nyt me vaihdetaan spottia. It's half a baby. I swear. Yes. Heat Mac, you got the hit though. They're on when they hear that the ting goes bang. Do the bang. Do my ones, I'll do a gang. Jump up, girls, or jump up, bands. They're on when they hear that the ting goes bang. Hey, that's not what we say, cuz. What we say, cuz. What we say, cuz. What we say, cuz. They run when they hear that the ting goes bang. Do the bang. Do my ones, I'll do a gang. Jump up. Joo, nyt lähdetään Vertille. Lämpät on otettu. Tein muutaman helpon tempun. Nyt me lähdetään tonne, siellä on kyllä porukkaa, mutta ihan sama. Me mennään tuhoon. Mennään paiskoon. No niin, nyt on tultu Vertille. Kohta lähtee chillers. Pitää laittaa pädit, koska joskus kaatuu, niin on paska. Okay. No niin. Joo, kohta lähtee clips. No niin, me aletaan ottaa chillereitä. Joo, mä teekaan chilleri. Pra meu amor. Okei, nyt on alettu ottelen chillereitä. Melkein. Alettu ottaa chillereitä. Niin. Nyt mä laitan suunnittelemaan bängereitä, kun chillerit on suunnilleen tehty tai jotakin chillereitä on tehty. Joo, mäkin. Mä suunnittelen bängerit ja Jonttu on jo melkein mun päälle. Joo, nyt on vähän aikaa yritelty yhtä bängeriä. Joo, kaveri nyt kuvaa, niin mä näytän miltä se näyttää. Wow. Joo, mä oon yrittänyt tätä temppua nyt tunnin. En mä jaksa, kun se ei lähde pyöriin. Mä tiedän, mä otan nyt kirjaimia, mutta jotkut alkaa märiseen kuitenkin, että miksi mä en tehnyt. Mä nyt jaksa, mä varmaan vaihan temppua tai opettelen kun vähän helpommin. Joo. On vielä yksi temppu, mitä mä en oo tehnyt. Mä en oo tehnyt hiilkikiä koskaan kaaren, vaan kikilla tää. Äskenkin se meni pirstillä, se yksi klippi, niin mä nyt teen hiilkikiä.
heittää laulu. Tehtävä suoritettu. Ihan helppoa hiilkikin, että tokalla meni enkä ikinä ennen sikkaron kokkeilla. Lähdetään parkille. Sit Lidliin ja sit uudestaan Vertille. Niin ehkä. Joo, otetaan minipuulin rauhoista vähän klippiä. Joo, ennen kuin me lähdetään Lidliin, otetaan vielä muutama klippi. Yksi klippi, vippi. Vippi saman klippiin. Osaatko vippiä? Nää. Ja hui. Tää kolmonen. No niin, nyt lähtee perinteinen Lidlishes. Lidlishes. Noin. Ei ois tarvinnut yksin tapella. Ai niin, mutta siis meitä yksi äijä uhkaili meidän kaveria. On tässä varmaan piesty se. Ei, meitä. Kimppuun kaikki. Niin. Joo, nyt on tullut Lidliin. Ja nyt Zoomi päällä. on hyvä tuote. Mitä sä säädät siellä? Ei mitään, olisin laittanut tämän. Miten tää voi avata vielä täällä? Ei perse, nyt se valluu vaan tänne. Nyt onnistuu. Olisiko se on meidän eka? Line, Juho Line. Vitsi, mulla on vammaisesti käsi. Mä tuun parkilla sitten lainiin. Eli mäkin ostin kongin. Ei ole patongilla. Nyt puoli kiloa patongia. Juholla on antenni. Lyö päähän, lyö vikkeä. Lyö vikkeä. Älä hattaa syrjintää. MP tälle. Oli se varmaan jopa 4,7/5. Joiko sä siihen? Ei osunut, voi vittu. Mitä ihmettä? Joo, nyt mennään takas parkille. Käytiin siis Lidlissä välissä. Tuolla on se äijä, joka uhkaili. Nyt! Joo, no niin, mä vaihoin Dekin ja takarinkaan kaverin kanssa. Niin tuli nyt näihin skuutti. Tää on Lucky Prospecti. 2020. Juho, miksi sä ikinä? Ehkä. Juho, itse Lokin heti. Joo, me aletaan ottaa klippejä nyt. No niin, Juho ja Jaakko vaihtoi deki. Tää on lopputulos. Oli Vertti vaihto. Joo, mä otan nyt klippejä. Minkä me alasta? No niin, mä kuvaan nyt Juholle klipin. Snake naps. Toinen yritys toden sanoa. Totta. Kyllä se Lucky Prospecti vaan antaa voimaa. Moi. Mä en nähnyt mitään, kun mä kuvasin. Joo, nyt mennään streetille, koska kyllähän pitää tietää, että miten toimii, tällä voi hyvin ajaa myös streettiä. Otetaan klippiä tähän reiliin. Ei saanut. Joo! Me lähdetään Vertille, okei. Uusi dekki Destiin. Jos ei mene vip-batteri, niin tää on liian huono. Joo, nyt lähtee Megis ennen bängereitä. Tai siis, no, mitkä nyt on bängereitä? Kaikille on pakko antaa höröä. Mä en anna kenellekään. Paitsi mulle, koska mä sponasin sulle. Paitsi mulle. Mä oon maksanut sulle monesti, en anna mitään. Joo. Kohta lähtee pärinät ja bängerit. Vitonen. Joo, käytiin Vertillä ja Rastiki Pri triplon ja meikä kuvassa sen Besterik aika hullu.
Ja video nyt loppuko niin vähän akkua, niin tää on nyt vähän lyhyempi video, mutta pysykää kanavalla ja tilatkaa se ja jakakaa kaverille tää video. Mä tuo kotiovelle. Joo, tähän tulee se IG.